Ville Tahvanainen mieste 18-vuotiaiden joukkueesta. Mikä fiilis pelin jälkeen? Voitto. No, ihan loistava fiilis. Alkuun taas kantoi kovan vastuksen, joka ihan yli taistella. Tokalla puolella saatiin kunnon peliä päälle ja saatiin loppujen lopuksi iso voitto. Mutta hyvä vastuksen antoi ja hyvin pelattiin loppuun asti. Sä teit kolme aika näyttävää donkkia pelissä. Mikä oli oma lemppari? Varmaan se peli siihen alkuun saatiin hyvää fiilistä läpi ja veli sitten takaperin palloa alaspäin. Varmaan se, kun siinä sai sitä hyvää fiilistä siihen peli alkuun. Hyvä, kaikkien kannattaa käydä katsomassa nauhalta jälkikäteen nämä donkit. Mutta meillä on myös täällä semmoinen huhu kuulu, että täällä on taas yksi syntymäpäiväsankari. Miten sä aiot juhlistaa sun synttereitä? No, kai se nyt täällä kisakalliospäin menee. Ei tässä oikein aika riitä mihinkään muuhun, mutta ihan, ihan mukavasti joukkuetovereiden kanssa. Pidetään hauskaa ja nautaa toistamme seuraavasti. Ei mitään ihmeellisempää. Hyvä, tsemppiä loppu PM-kisoihin. Kiitos paljon.